Ensi kerran kiitän tässä moi. Moi. Moi moi moi. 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 Ai niin, apua. Unohdin sanoa. Tää on tärkeetä. Katsokaa videon loppuun, koska mulla on siellä teille kisa. Ensi kerran kiitän kisa, missä voittaa huikeita palkintoja. 5 kirjaa, liput ensi iltaa Helsingissä. Moi. Seksikkäästi. Terve. Ensi kerran kiitän tässä hei. Ei. Ei. Seksikkyys ei oo mun juttu. Mun juttu on, että mä oon nättinä, söpönä, hauskana. Miksi mä yritän nyt tässä olla niin kauhean seksikäs? On se syy, koska ensi iltaan tulee 12. huhtikuuta todella kuuma, seksikäs, hikinen elokuva nimeltään After. After-leffalla on tosi mielenkiintoinen tausta. Perustuu Anna Toddin kirjoittamaan kirjasarjaan nimeltään After. Anna Todd kirjoitti näitä kirjoja sellaiseen internet-palvelimeen nimeltään Wattpad. Ja Wattpad on tarkoitettu tällaisille aloittaville kirjailijoille, joilla ei vielä ole kustannussopimusta. Hän kirjoitti sinne puhelimellaan, kelatkaa. Sitten tuli ihan sairaan suosittuja, että Anna kirjoitti 3 kirjaa. Hän sai sitten kustannussopimuksen ja nyt ensimmäisestä kirjasta on tulossa leffa. Kihaa! Kihaa! Okei, toi on kaikki tosi mielenkiintoista. Mutta mikä on tosi mielenkiintoista, että nämä Afterit on niin sanottua fanfictionia. Ja kenestä tämä fanfiction kertoo, on One Directionin Harry Stylesista, joka seikkailee tässä nimeltään Hardin Scott. Eli fanfiction erotiikkaa Harry Stylesista. Ja sen tyypin nimi on Hardin Scott. Hardin. Joo nyt teet. Tää menee liian kuumaksi tää touhu. Tää on kuulemma tosi kuuma ja hikinen ja vähän tuhma elokuva. Katsotaan mitä tää sanoo tää traileri. Call and text every day. Mom, it's college, it's not a survival course. It'll be fine. Hälytyskello alkaa heti soimaan. Alkoholia, pahoja poikia, tupakkia. Truth or dare? Okay, truth. Are you a virgin? I'll do dare. I dare you to make out with Harden. I'm done playing this game. Oh, I like this girl. Deep question. Who is Hardin Scott? I think that it's better if we keep our distance. So good. Welcome to my favorite place. Se siinä on ongelma tollasissa miehissä. Miksi ne on aina noi tyypit, jotka on tommosia mystisiä, hiljaisia ja ärsyttäviä, niin sit ne on silleen, että ihana. Thought that you just wanted to be friends. I don't think we can ever be just friends. Heti sanon, tuolla järvellä tommonen touhu, mitä he tekee, epähygienistä. Siellä on kaiken näköisiä muovimikrobeja, margariinitehtaista ja ydinvoimaloista on kaikkea jätettä, niin en menis pussailee, kosketteleen käsiä. Ja tollanen kosketus, se kutittaa ihan hulluna, kun otetaan tollain niin lääpitään, niin se on semmonen, että älä. You are stunning. Nothing could ever change the way that I feel about you. Just be careful. What happened? It has to do with Hardin. Something's going on, but it's not what you think. You're making a big mistake. It's gonna break your heart. Siinä oli äiti oikeassa. Kyllä, sydän murtuu. Hänellä on ongelmia ja sitten tämä tyttö on ihan, että ihana, minä muutan häntä. What are you dreaming about? Semmoinen sitten. Ei tollasia poikia. Ei. Ne kuuluu vaan elokuviin sitten, kun katsotte tän ja olette ihan sydän sykkyrällä siellä, että ihana mies. Tommosista pojista ei ole mitään muuta kuin ongelmia. Mä en ole kohdeyleisöä. Mä oon virheeni tehnyt aikoinaan uudestaan ja uudestaan ja uudestaan. Mennään siihen kisaan. Mielenkiintoista nähdä, että minkä monin siitä tulee. Tässä on tää kirja. Kisa menee seuraavassa. Tollasia elokuvia on tosi vaikea katsoa ihan kenen kanssa tahansa, tiettekö? Kun mä olin teini, tuli jotain pussailua tai jotain vähän semmoista meininkiä. Jos vanhemmat oli huoneessa, apua miten noloa ihan kauhean. 5 kirjaa, liput ensi iltaa Helsingissä tuohon leffaan. Sulle ja Avekille. Täkkää ihminen, jonka kanssa haluaisit katsoa tuon leffa. Mä oon muuten kuullut, että tää kirja on tosi härski. Tässä mulla otteita. Etkä sinä aion nukahtaa, on vielä aikaista, hän sanoo. Ja ääni hädin tuskin kuuluu horrokseni läpi. Onko? Tuntuu, että kello on pakko olla ainakin 2 aamulla. Minä tulin tänne 9 maissa. Niin on vasta keskiyö. Ei ole aikaista, haukuttelen uudestaan. On se minulle. Sä paitsi haluan tehdä sinulle vastapalveluksen. Mitä? Ai, ihan alkaa jo. Sinä haluat, että teen.
teen niin vai mitä? Hän kehrää nielaisen. Tietysti haluan. Se vastapalvelus. Mitä se on tehnyt sille aikaisemmin, että se tekee sille vastapalveluksen? Mikä se on se vastapalvelus? Onko se tässä? 5 kirjaa lähtee 5 tyypille ja sitten 5 lippua avekkeiden tänne ensi iltaan. Ja mä olen siellä ensi illassa myös. Kyllä mun on pakko tänne. Herra Jumala! Enskari kyllä kuittaa. Mä otan tän. Mä luen tätä. Noniin, moi moi!